Etkö sä nyt ymmärrä? Sä et ollut mulle enää äiti. Meidät sotalapset pantiin riviin. Ensin vietiin pienimmät ja sitten näteimmät tytöt ne, joilla oli kaunein hymy. Jokainen halusi oman ruotsalaisen perheen, joka olisi pitänyt niistä huolta. Mä vaan en halunnut. Han är bara en främling. Det är du som gör honom till främling. Det är du! Det var från din mamma. Med varma hälsningar till dig. Tuntuu siltä niin kuin kaikki otettaisiin muuta pois, koska tahansa.